Onneksi mä jäin tänne. Niin hieno paikka kuin Lonto onkin. Siellä ei olisi ollut sua. Ei kai sua ole alkanut kaduttaa. No ei tietenkään. Sä tarvitset miettiä Iljaa. Kaikki on ihan loistavasti. Jos se ei olisi kadonnut. Tässä kelaa väkisinkin, että mitä sille pikkujämmälle oikein on tapahtunut? Eikö Sanni ja Tale ole vieläkään kertonut sulle mitään? Poliisilla saattaa olla jotain tietoja siitä kaappaajasta, mutta ne ei vaan voi kertoa tässä vaiheessa vielä mitään. Jos mä saan sen tyypin käsiin, niin se saa kärsiä. No, eikö tärkeintä olisi kuitenkin se, että Ilja löytyisi? Ja niin se löytyykin. Mulla on kans semmoinen tunne. Tossa. Sä et sitten malttanutkaan lähteä. Joo, tuli vähän esteitä. Sellainen, mihin on aika kiva jäädä kiinni. Pistä nää mun piikkiin. No, sähän oot herrasmies. Ihana nähdä teille onnellisena. Mistäs Eeva ties mun lähtösuunnitelmista? Mä saatoin ehkä vähän avautua sille. Mitäköhän asiaa Sannil muuten mahtaa olla? Se taitaa selvitä kohta. Moi. Moi. Mitäs sulla oli? Tää liittyy Iljaa. Haluatko puhua tässä vai mennäänkö vaikka tonne? Ei kun anna tulla vaan. Ilja on todennäköisesti hukkunut. Todennäköisesti. Poliisit löysi sen paidan merenrannasta. Mut ei Iljaa. Ne nauras koko alueen. No, mitä jos se ei koskaan joutunutkaan sinne mereen? No ihan varmoja, että merivirrat on kuljettanut sen jonnekin. Mä oon niin pahoillani. Järjestetään Talen kanssa nyt muistotilaisuus merenrannassa. Sä voit tulla, jos sä haluut. Joo. Mä tuun. Mitä? Mun ei kuulemma kannattaisi mennä sinne muistojuttuun. Miten niin? No Tale varmaan flippaisi. Ja ihan syystä. Mä lupasin sille, että se saa olla faija. Ja rupesin sekoilemaan sitten. Ei jumalauta. Mä luulin, että me ollaan kaikki frendejä. No, taisit luulla väärin. Oli miten oli. Sä meet sinne. Mä oon varma, että sä kadut myöhemmin, jos et sä mee. Tale saa nyt vaan kestää sen. Niinpä. Kukaan ei voi estää mun hyvästelemästä mun poikaa. Antaisit sä ton pippurin? Lopeta jo toi murjottaminen. Mä peruilarin kutsun. Moi. Mitä sä täällä teet? Mulla on asiaa. Kuule, jos sun asia koskee sitä, mitä mä luulen, että se koskee, niin voin kertoa, että ei paljon kiinnosta. Anna Larin nyt puhua. Mä haluan tulla sinne muistotilaisuuteen. Ja hyvästellä Iljaa.
teidän kanssa. Tale, hei. Mähän saan muuten rauhaa. Eiks Lari voisi tulla? Mä sanoin, sä et oo tulossa.